Sen sarjan ottelu. Kononen vastaa Mustonen. Kononen syöttää 0-0. Mustonen ottaa vastaan, piti sanoa. Vähänkaan piti miettiä, mikä he käsivät. Yksi nolla. Yksi yksi. Kaksi yksi. Väri. Kaksi kaksi. Kolme kaksi. Neljä kaksi. Viisi kaksi. Kuusi kaksi. Seitsemän kaksi. Siellä on kentällä nyt joku mikäli. Meidän mies. Kannattaa ehdottomasti pitää tuota. Tuo päivähtelijähän on se. Kahdeksan kaksi. Kolme kahdeksan. Yhdeksän kolme. Kymmenen kolme, eräpallo. Erä Mustonen, 11-3. Oi, nyt on kyllä tuomarityöskentely ihan huipussa.
Totuus ei pala tulessa. Tää jää nyt ihan mahdottomia. Mustonen johtaa erin 1-0 ja syöttää 0-0. Yksi nolla. Väärin. 2-0. Kolme nolla. Väärin. 4-0. Viisi nolla. Kuusi nolla. Seitsemän nolla. Yksi seitsemän. Kahdeksan yksi. Yhdeksän yksi. Kymmenen yksi, eräpallo. Erä Mustonen, 11-1.
Jes, pelataan vaan. Yksi nolla. Kaksi nolla. Kolme nolla. Neljä nolla. Viisi nolla. Yksi viisi. Kuusi yksi. Seitsemän yksi. Kahdeksan yksi. Kumpi löi yli? Kiitos. Kaksi kahdeksan. Yhdeksän kaksi. Kymmenen kaksi erä ja ottelupallo. Erä Mustonen, 11-1. Kiitos. Back in.